Hyvät ystävät, Miikkula ja Lilli, te olette tulleet Jumalan kasvojen eteen solmimaan avioliiton. Kaikki tietävät Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn. Tahdon. Tahdon. Herra ja rouva Hämäläinen. Toivon sydämestäni, että teidän yhteinen matkanne on täynnä rakkautta, iloa ja toinen toisenne tukemista. Olkoon elämälle kuin kaunis yhteinen tanssi, jossa toisenne löydätte, ja jossa voitte yhdessä tanssia läpi elämän. Rakkaat herra ja rouva Hämäläinen, monia armorikkaita vuosia teille ja teidän avioliittonne. Olen siis Miikkulan äiti Pauliina. Tervetuloa perheeseen, Lilli. Ihana olla tänään täällä juhlistamassa teidän rakkauttanne perheen, kummien ja ystävien ympäröimänä ja tukemana. Opetelkaa irti itsekkyydestä, antakaa aikaa toisillenne. Puolustakaa toisianne ja teidän perhettänne. On teidän joukkue, te kaksi, joiden perhe on tärkein ja rakkain. Hyvät ystävät, rakkaat juhlavieraat ja ennen kaikkea meidän upea hääpari. Kun miettii, mitä kaikkea hääpäivän suunnittelu vaatii, muun muassa aikatauluja, ohjelmaa, pöytäjärjestyksiä, mekkoja ja musiikkia, niin voisi kuvitella, että suurimmat huolet liittyisivät johonkin niistä. Mutta ei. Meidän hääparilla oli ihan omat jännitykset tälle päivälle. Esimerkiksi Lillin suurin jännityksen aihe oli, että olenko tarpeeksi ruskettunut. Ja vastaus on, kyllä olet. Olet täydellinen juuri tuollaisena ja säteilet tänään enemmän kuin aurinko. Miikkulan suurin stressi puolestaan liittyy hääautoon. Ja ei mihin tahansa autoon, vaan siihen tiettyyn tarkkaan valittuun yksilöön, jota muuten ei sitten kukaan muu aja. Ja joka pitää palauttaa hääpäivän jälkeisenä aamuna aivan järjettömään aikaan. Mutta rakkaus on tunnetusti uhrauksia ja joskus myös varhaisia herätyksiä. Mutta olemme Miikkulalle
Mikkulalla samaa mieltä, että onhan tuo auto nyt ihan törkeän hieno. Hyvän valinnan olet senkin puolesta tehnyt. Me ollaan kerätty teidän kavereilta kirjeet ja tehty teille pieni häälahja. Ja saatte lukea kirjasta etusivun. Nyt ja sitten myöhemmin saatte lukea ne keskenään. Olkaa hyvä ja onneksi olkoon. Haluatko lukea se ääneen? Rakkaat Lilli ja Miikkula, tämän kirjan sivuilla kulkevat ajatukset, muistot ja toivotukset ystäviltänne, jotka ovat saaneet kulkea rinnallanne eri elämänvaiheissa. Jokainen kirje on kirjoitettu sydämelle juuri teille, juhlistamaan rakkauttanne ja tätä ainutlaatuista hetkeä. Toivomme, että tämä kirja tuo teille iloa nyt ja vuosienkin päästä, hetkiä joihin palata hymyhuulilla ja sydän lämpimänä. Rakkaudella ystävät. This is a shakedown, and you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it.